vaaditaan pidemmiksi. Myös ulkomaisen työvoiman perään haikaillaan. Valtiovallalla on valmiina esitys ulkomaalaislain muutokseksi, jolla työlupaharkinnasta Euroopan unionin ulkopuolisten niin sanottujen kolmansien maiden kansalaisten kohdalla luovutaan. Tämä tarkoittaa, että vuokrayritys voi tuoda esimerkiksi Kiinasta 100 työntekijää Suomeen, kunhan kirjoittaa kaikkien kanssa työsopimukset ja lupaa noudattaa lakeja ja työehtosopimuksia. Eli käytännössä Euroopan unionin noin 500 miljoonan ihmisen vapaat työmarkkinat räväytetään kertaheitolla 6 miljardin ihmisen vapaiksi työmarkkinoiksi. Ja tämä tapahtuu heti, kun tämä lama sen verran hellittää, että lakiesitys kehdataan tuoda eduskuntaan. Hyvät toverit, myös työmarkkinajärjestöt, palkansaajajärjestöt ovat tämän lakiesitysmuutoksen hyväksyneet. Palkansaajapuolella lakiesityksen hyväksymiseen liittyy lauseke, jossa vaaditaan valtiovaltaa tehostamaan ulkomaalaisten työntekijöiden työehtojen valvontaa. Tämä on yhtä vakuuttavaa kuin pukujussin piiloutuminen työntämällä pää pensaaseen. Nykyinen, edellinen eikä seuraavakaan hallitus tule toteuttamaan sellaisia valvontatoimenpiteitä, että ulkomaisten työntekijöiden riisto ja halpatyövoimana käyttäminen loppuisi. Tällä hetkellä yksin rakennusalalla työskentelee kymmeniä tuhansia ulkomaisia lähetettyjä työntekijöitä maksamatta veroja. Alipalkalla, jopa räikeällä alipalkalla, työskentelee käytännössä jokainen ulkomailta lähetetty ulkomaisen yrityksen palveluksessa oleva rakennustyöntekijä. Yhtään sellaista tapausta, jossa palkka olisi ollut valmiiksi lain ja työehtosopimuksen mukaisessa kunnossa, ei Rakennusliiton tarkastuksissa ole vuosien varrella tullut vastaan. Siis painotan, ei yhtä ainutta tapausta. Myös sosiaalivakuutusmaksut jäävät yleensä hoitamatta. Ja tämän kaiken annetaan tapahtua, vaikka asiasta on pidetty meteliä vuosikausia. Ongelma on ollut hallituksen tiedossa, mutta mitään olennaista ei asialle ole tehty. On lapsellista kuvitella, että kun rajat aukaistaan levälleen Euroopan unionin ulkopuolelle vielä köyhimpiin maihin, ihmisten kohtelu muuttuisi jotenkin paremmaksi. Mitä kauempaa ja köyhempiä työntekijöitä Suomeen lähetetään, sitä varmemmin he joutuvat välitysyritysten ja suomalaisten tilaajien riistämiksi. Viranomaiset eivät pysty kohdistamaan erityisvalvontaa kolmansista maista tuleviin outoja kieliä puhuviin työntekijöihin, kun he eivät pysty vahtimaan edes suomea puhuvien virolaisten työntekijöiden palkkoja. Hyvät toverit, alipalkkainen ulkomailta lähetetty työvoima tuo suurta voittoa suurille konserneille, jotka säästävät kustannuksia alihankintaketjuissa. Mutta halpaa tämä lysti ei ole yhteiskunnalle. Harmaata toimintaa harjoittavat ulkomaiset yritykset